Viime videossa hinasimme itsemme ylös jyrkkää kallion kylkiä, mutta tänään Ranskassa otamme aivan toisenlaisen suunnan, suoraan alaspäin. Päätimme hiukan oikaista meidän Ranskan ympäriajoa. Välimeri sai siis jäädä odottamaan, sillä löysimme jotain niin loisteliasta, että sinne oli suorastaan pakko päästä. Vain 17 kilometrin päässä Rocamadourista, keskellä kauniita pikkuteitä, sijaitsee paikka, jota varten kannattaa kääntää rattia vaikka tarkoituksella sivuun reitiltä. Tervetuloa Coffre de Padiraciin. Padiracissa homma toimii kuin sveitsiläinen kello. Pysäköinti on ilmaista, mutta netistä varattu lähtöaika on elinehto. Täällä nähtävyyteen päästetään vain 50 henkiä kerrallaan vartin väliin. Ja hyvä niin, sillä muuten maanalainen Venetsia muuttuisi nopeasti liian ruuhkaisaksi. Muista kuitenkin, jätä lemmikit, lastenvaunut ja pyörätuolit maan päälle, sillä täällä tarvitaan jalkoja. Lippu keventää kukkaroa sesongista riippuen 19–24 €, mutta voimme jo nyt paljastaa, maksu on joka sentin arvoinen. Tänne tullessa saimme korvillemme audio-oppaat ja valittavana oli 7 kieltä ja me otettiin englanti. Koska kielivalintamme vei hetken, päädyimme tietenkin jonon hännille. Mutta mepä oltiin ovelia. Kun muu massa lähti vaeltamaan portaita alas, me suihkautimme hissillä suoraan 75 metriä syvään kuopan pohjalle. Sillä ilman ruuhkaa on aina mukavampi kuvailla. Pohjalla meitä odotti oikea vau-efekti. Maan päältä katsottuna kyseessä on vain 35-metrinen reikä, mutta pohjalla huomaa olevansa rehevän, vihreän ja valtavan luolan sydämessä. Audio-opas ei tyytynyt vaan latomaan tylsiä faktoja, vaan seikkailijoiden äänet vuodelta 1889 herättivät paikan historiaan eloon. Tippu vettä päähän. Tuosta kun on tuolla salua, niin vene tuli. Tästä se sitten alkaa. Kun laskeuduttiin luolan pohjalta saan 3 metrin syvyyteen, seikkailu muuttui vähitellen melko suurrealistiseksi.
tuolta vissiin menisi. Mä kokkaan tästä. Edessä odotti kohta laituri ja veneitä. Veneily maanalaisella joella vei meidät täysin toiseen maailmaan. Mittasuhteet katosivat ja välillä tuntui kuin olisimme lipuneet Venetsian kanavissa, välillä taas kuin olisimme päätyneet Skifi-elokuvan kuvauspaikalle vieraalle planeetalle. Joki kulkisi peräti 20 kilometriä, mutta kokonaisuudessaan tämä meidän turistireitti oli 2,2 kilometrin mittainen ja tarjosi jo aivan tarpeeksi leuan alas putoamista. Veneosuuden jälkeen matka jatkui jalkaisin läpi aivan älyttömän valtavien kammioiden ja miljoonia vuosia vanhojen geologisten ihmeiden läpi. Portaita oli ihan riittävästi, mutta tarinat luolan löytäjien edesottamuksista pitivät mielen virkeänä. Tänne kannattaa suunnata heti aamusta, sillä palatessa paikka paikoin meitä vastassa oli melkoinen ruuhka.
Seikkailun jälkeen oli palattava todellisuuteen. Badirak jätti meihin pysyvän jäljen, ja jos kaipaat matkaltasi jotain maagista, kannattaa suunnata tänne. Kommenteissa voisit kertoa meille sinun sykähdyttävimmän kohteen. Ranska päätti muistuttaa meitä matkalla luonnonvoimistaan. Matkalla niskaan ryöpsähti sellainen raekuuro, että ei autoa uskaltanut ajaa kuin 60. Pelkäsimme tosissaan, tulevatko jäiset ammukset tuulilasista läpi. Mutta se ei menoa haitanut, vaan matka jatkui kohti Makonia, jonne pääset seuraavassa myötätuulessa jaksossa. Auton ääressä illalla istumme, kaukaiset tähdet yön hiljaa tuikkii. Hiljaa kuuntelen, kunnes huomaan sen, kaikki on täydellistä juuri tän hetken. Tie mutkittelee, mutta suunta on selvä. Vapauden tunne täyttää mielen, en tarvitse muuta, vain tämän hetken. Karavani vie lomalle uuteen paikkaan. Se on elämä, karavanin kyydissä, onnellisuus ja kiitollisuus. Kiitos kun olit mukana. Nähdään pian. Vapaus on meidän, se meitä kantaa.